LMK? Joo. Ei se saapi olla käynnissä. Se. Joo, meitä on paljon näitä syskon tässä ja 11 kappaletta. No, onko siellä elämässä kaikki? Ja minä en ymmärrä, kuinka me mahumme tähän. Yksi pirtti ja yksi kamari, toinen oli kylmillä, toinen kamari. No niinhän se oli kylissä usein. Joo. Ja niinhän se oli yhden kerran se lasit yhä kylmästä, se oli kaikki jäässä lasit aamulla. Joo. Kun ei ollut kuin yksi aukitakka, missä eltasi ja illalla oli siinä pellin kiinni, että se pysyi lämmin. Joo. Ja se oli aina niin kylmä. Eikä ollut sähköä eikä telefonia. No oliko teillä niin kuin meilläkin, että se aamulla muuriska nousi ylös ja teki valkean tuohon rautapiisiin ja... Joo, oli aukitakka ja rautapiisi oli. Lukka auki. Joo. Ja siinä aukitakan edessä, se oli kengät, ne oli heiniä kengissä ja se pystyi sukkia, se oli heinät. Joo. Se siihen aukitakan syrjän pantiin illalla kuivaamaan ne heinät ja se kuivaa aamuksi, kun piti panna jalkaan. Ja kun niitti jänkillä, eihän niitä ollut saappaita siihen aikaan. Ne oli semmoiset nahkakengät, kultakengät ja niihin pistiin semmoinen kuin säkkihurssi panna. Se oli sukkia. Ja ne hieroittiin ne kengät märässä jänkissä kumarsia. Minä muistan lähinnä toisella puolella vettä, se on vähän varra jänkkä se oli. Ja minä löysin yhden filttikengät tuossa laosta. Minä ajattelin, että nämä oli kyllä hyvät jalalle, pehmeät. Ja minä panin ne jalkkaan. Ja kun minä tulin sinne jänkälle ja aloin niittämään siellä se. Ne kengät tulisti niin pitkäksi ja ne sujuivat jos mihinkään. Ja tämä filtti, kun se kastuu. Joo. Se minä pitänyt kuin sen yhden päivän. Sitten mä otin taas ne nahkakengät ja panin. Se hierotti haavansa. Meillä oli yksi pata tuossa kartanolla. Siitä mä otin nokea. Ja niin pyhimme sen haavan päälle. Se oli metesi. No, mutta nuot jänkkäheinät. Minne se, oliko se eläville vai oliko se, minne sen käytti niitä? Jänkkäheinä. Oliko se eläville vai oliko se... Lehmille. Joo. Katso, se oli vainio, se kans pikku vainio. Se piti hevonen saa vainioheinä. Joo. Kun oli mikku pörkkymessissä. Joo, niinhän se on. Ja ne liitettiin kaikki jänkät, kun kävittiin se mikko oli lähellä. Joo. Ja sehän oli, kuinka se oli ennen maa, kun se myksynti, se rossittikin sisälle niitä maita. No niin, se oli se. Ja niin sait semmoiset jänkkäpilkat, missä ne saavat niittää jo. Mitä se niin kuin ströängiksi käskittiin. Joo, ströängi tänne. Ja niistä tehtiin heiniä ja talvella sitten ajettiin hevosilla niitä kotiin. Minä muistan, että kerran menittiin tuonne toiselle puolelle Vettäsejoon, siellä oli yksi niitty kaivos. Ja siellä oli yksi heinäsaura, missä nämä Åke Orressa oli nousi heiniä. Ja kun se tuli sinne, se oli hirvi syönyt heinäsaurasta. Ja niinhän ne mentiin, kun se tuli kotiin, mentiin jälkiä myö, katsoo mikä se on mennyt. Ja niin tämä norsi Lassi ja Åke otti siinä pyssyä ja mentiin. Ja niin ammuittiin sen hirvin tuossa norsivarron syrjässä. Ja niin ne veitsi sen hevosella reen päälle pantiin ja meidän riiheä, siellä lahattiin. Ja vaimo kylässä, ne olivat lestadialaisessa ja nyt pelättiin, jos tulee joku tutkimaan, että he vain ei valehtele, he vain sanovat. Ja niinhän mentiin se jälkeen hevosella sinne Vaasalla ja yhdellä kelkalla niin kaasit honkia. Ajoittiin venumissa kotiin, että se jälki katosi. Mutta ei se hirvi tuli kötfärsiksi ja se elatti koko kylhän. Ja siinä ei ollut frysbuksia eikä syyliä. Se tuli paljon lihapullia. Eikä siitä tullut yhtään kysymystä.